Moikka ja tervetuloa Lelumuseon hevosen kengän virtuaaliopastukselle. Minun nimeni on Hanna ja johdatan sinut tänään Lelumuseon perusnäyttelyn Laiva on lastattu leluilla saloihin. Ja tällä videolla aiheena ovat erityisesti museon kaikista vanhimmat lelut. Tässä näetkin vitriinin, jossa on leluja, jotka ovat kaikki yli 100 vuotta vanhoja. Osa niistä on yli 150 vuotta vanhoja. Se tarkoittaa sitä, että ne ovat vanhempia kuin sinun mummosi tai vaarisi. Todennäköisesti ne ovat myös vanhempia kuin sinun mummosi mummot tai vaarisi vaarit olisivat. Tuohon aikaan, yli 100 vuotta sitten, lelut olivat kalliita ja ihmisillä oli paljon vähemmän rahaa kuin nykyään. Harvalla siis oli varaa ostaa leluja kaupasta. Niinpä niitä tehtiin itse. Katsotaanpa tuonne alahyllylle. Siellä on punanuttuinen Anna-Liisa-nukke. Sen teki Helvi-niminen tyttö 100 vuotta sitten. Ensiksi Helvi ompeli vartalon, täytti sen kangasräsyillä ja sitten hän ompeli ja kutoi nukelle vaatteet. Lopuksi hän vielä ompeli käsin, silmät, nenän ja suun. Nimen Anna-Liisa nukke sai lainattuna naapurissa vierailulta kauniilta ja hienolta kaupunkilaistytöltä. Kun Helvi oli jo vanha mummo, hän sitten lähetti nuken tänne meille museoon kirjeen kerran. Ja kirjeessä hän kertoo, että tämä nukke oli hänen ainut lelunsa. Ja se oli siis todella tärkeä ja rakas. Helvi kertoo myös, että hänestä Anna-Liisa-nuken ilme muistuttaa häntä lapsuuden ajan Suomesta. Hänen mielestään siihen aikaan maaseudulla kulkevilla orpolapsilla, jotka kerjäsivät ruokaa talosta taloon, oli hyvin samantyyppinen ilme kuin tällä Anna-Liisa-nukella. Anna-Liisa on siis tehty kankaasta, mutta katsotaanpa vähän, mitä muita materiaaleja näistä leluista löytyy. Ylähyllyllä on eläinleluja, jotka on tehty sahanpuru- ja hartsimassasta puristamalla. Siellä on lisäksi myös paperinukkeja, jotka on siis tehty paperista. Näillä nukeilla tosin on myös kankaisia vaatteita. Keskihyllyllä näemme puusta tehdyn tykin ja puusta tehdyn auton. Ja tuossa reunimmaisena on myös metallinen peltiauto Hesmobiili. Keskihyllyllä on myös nukkejen kahviastiasto, joka on tehty posliinista ja kullattu. A-hyllyllä taas näet luusta tehdyn tikkupelin. Ja sen vieressä on rakennuspalikoita. Mistähän ne on tehty? Minulla on täällä myös tuollaiset samanlaiset rakennuspalikat. Niistä kuuluu tällainen ääni. Arvasitko jo, mistä ne on tehty? Ne on tehty kivestä. Ja samaisella tehtaalla tehtiin myös suuria kivipaaseja rakennuksia varten. Harvalla nykylapsella on kivestä tehtyjä leluja. Sen sijaan varmaan sinullakin on paljon muovista tehtyjä leluja. Ehkä huomasitkin, että tässä vitriinissä ei ole yhtään muovilelua. Se johtuu siitä, että tuolloin muovia ei ollut vielä keksitty. Sitten on sinun vuorosi. Pohdi seuraavia kysymyksiä. 1. Miksi ennen vanhaan tehtiin paljon leluja itse? 2. Millaisista materiaaleista leluja tehtiin 100 vuotta sitten? 3. Arvioi, kuinka monta lelua sinä omistat. Ja bonustehtävä. Tee itsellesi lelu luonnosta löytyvistä materiaaleista.